No morjesta kaikki iskän pienet nahkiaiset ja esinahat. Silleen niinku, tälleen niinku hienosti aloitettiin taas tää pelailuvideoita. Tosiaan, ja viime osa päättyi siihen, kun mentiin sinne saatanan Ratwayhin. Yritettiin lähteä etsiä Esperniin, niin se jäätyi se peli siihen, niin jatketaan tästä pelikerrosta nyt sitten sieltä Ratway Warrensista eteenpäin. Ja etsitään Esperniä ja katsotaan mitä sitten tänään muuta keretään vetäsemään tällä pelikerralla. Jos kuvailtais semmonen parisen tuntia, pari-kolme tuntia. Välissä varmaan tulee saunakäynti, mutta meikä sitten ilmoittelee. Mut joo. Eikä sinne lähdetään pelimaailmaa taas 35. kertaa jo tässä pelisarjassa. Mikä Device Fur was the oldest known living mortal in Nörn, living to be around 4000 years old. His whereabouts after the red year are unknown. Onks toi niinku... Rune spells create magical traps, but only on surfaces close to the caster. Jaa, no onneksi on käytä spellsejä. Mut joo, tosiaan, täällä oltiin Ratway Warrensilla etsimässä Esperniä. Tästä lähdetään... Miks? Ai Kartso veti miekan esiin. Minne sä meet? Hei! Kartso lähti heti niinku, hei, äijä. Et sä voi yksinäs mennä, hei. Voi Jeesuksen peräreikä, nyt oikeesti Kartso sun kanssa. Heti lähtee Kartso niinku haastaa riitaa, yksin. Kartso perkelee. Voi vittu. Foolish human. Mitäs mä oisin elfi, niin sano mitä noin sanois mulle. No bucket. No mitä? Tosi eeppisiä tyyppejä ootte työkylvyt. Väittävät, että on niinku parempia kuin ihmiset. Ne kuolee tämmöiselle Ragnarlevyt noinkin helposti. Ragged ropes. Mut joo. Mitenkäs esinahoilla on päivä lähtenyt käyntiin? Eli siis katsojille siellä ruudun toisella puolella. Tai no, tätä kun meikäläinen kuvaa, niin kello on 7 illalla, 5:05 suurin piirtein. Meikäläisellä on päivä mennyt tähän asti ihan hyvin. Pientä lumipyryä ja vähän kaupungilla käytiin kaupungilla, mutta nyt loppupäivä kotona sitten. Ja illemmälle saunaan. Tää ei siinä niinku sen ihmeempää. Eli ihan hyvin mennyt tämä päivä tähän asti. Tun empty chest. Mä katsoin, että siellä oli jonkun ruumis, mutta siellä olikin puita. Ja Ratway Warrens, toivottavasti toi Esperni nyt päästäis meidät sisään sit. Ei oo mitenkään lagannut tää homma, kun viimeksi vähän jääty. Joten toivotaan parasta, jos tää pelikerta menisi ilman ongelmia. Ilman suurempia ongelmia, niin ois ihan fine. Ilman suurempia ongelmia. Yes. Bucket.
Heavy the Death. No. Salvianus. You don't think there's any hope, do you? I don't. He's right. Mitä? Salvianus. No. Never find me. This is my open the door. Alright. Go away, go away, go away. Enough. Siis eikä siis karts... Et... Jumalauta. Vitun kartso. Tähän siekin täällä oikein touhuut niinku. Hei. Njakkar. Come here, you juicy morsel. I'm gonna eat well tonight, my darling. No niin, voisit se... Son of a... Kartsohan pisti nyt niinku... Kaikkia turpaa sille ohi mennä nyt. Vitun kartso. Aina se niinku... Tapatta kaikki... syyttömät. Go away! Esbjörn, open the door, I'm a friend. What? No, that's not me. I'm not Esbjörn. I don't know what you're talking about. It's okay, Delphine sent me. Delphine? How do you... So you finally found her? No, kyllä. She led you to me. And here I am, caught like a rat in a trap. Delphine needs your help to stop the dragons. So, Delphine keeps up the fight after all these years. You'd better come in and tell me how you found me and what you want. Tää on aika koominen. Kuinka monta lukkoa siinä on tässä ovessa? Take a moment. This one always sticks. There we go. Only a couple more. There we are. Come in, come in. Make yourself at home. That's better. Tos. Now we can talk. So, Delphine keeps up the fight after all these years. I thought she'd have realized it's hopeless by now. I tried to tell her years ago. What do you mean it's hopeless? Haven't you figured it out yet? What more needs to happen before you all wake up and see what's going on? Alduin has returned just like the prophecy said. The dragon from the dawn of time who devours the souls of the dead. No one can escape his hunger, here or in the afterlife. Alduin will devour all things and the world will end. Nothing can stop him. I tried to tell them. They wouldn't listen. Fools. It's all come true. All I could do was watch our doom approach. Alduin, the dragon who's raising the others. Yes, yes. You see, you know, but you refuse to understand. You're talking about the literal end of the world. Oh yes, it's all been foretold. The end has begun. Alduin has returned. Only a dragonborn can stop him. But no dragonborn has been known for centuries. It seems that the gods have grown tired of us. They've left us to our fate as the plaything of Alduin the World Eater. It's not hopeless, Esbjörn. I'm dragonborn. You are... Can it really be true? Dragonborn? Then there is hope. The gods have not abandoned us. We must go. Quickly now. Take me to Delphine. We have much to discuss. Just a moment. I must gather things. Escort Esbjörn to Riverwood. No. Put my annotated annual. Troll slaying. Haittaako jos mä kerään sun kirja Watcher of Stones? Ei vissi. One moment now. I know time is of the essence, but mustn't leave secrets for the Thalmor. There's one more I must bring.
Well, I guess that's good enough. Let's be off. Ja fork. Täällä oli fork lattialla, siis... Vittu... Haarukka. Mage backpack with petrol. Okei. Okay. No niin, sit lähdetään helvettiin täältä ennen kuin Talmori tulee. No siellähän ne on. Sinä saatana. Loppu se taikominen nyt. Kannattaa sun nyt viskoa noita taikoja sitten kun Kartso on tossa noin. Kohta se hyökkää sun kimppuun, niin sitten ei oo kellään kivaa vettä. Joo, sitten painetaan hittohon täältä vettä. Voiko se vittu Storm Atronatsi tulee oven eteen vettä? Voiko joku... tappaa tuon Storm Atronatsi vettä? Ei tarvii onneksi mitään aseita nyt ulkona tässä, tai siis pihalla käytössä mikäli. Ei tarvi nyt, hei oliks tossa... Siinä on workbench, mutta ei siinä vissiin oo glassworks. Ei ollut ingotteja, katon että siinä olisi ollut, mutta ei ollut. Joo. Mä ehkä teen silleen, että mä vaan fast travelan sinne Riverwoodiin. Se on paljon helpompi silleen, kun mä juoksisin sinne ton Espernin kanssa. Se ei tarvitse tapella sitten kaikkien kanssa, jotka tulee vittu vastaan. Ja nää saa jäädä tänne rätuveihin, nää vitun Thieves Guildiläiset ei kiinnosta yhtään. Samalla tavalla kuin Dark Brotherhood ei kiinnosta. Harmi kun tätä ei voi tuhota. Siis Thieves Guildia ei voi tuhota, mutta Dark Brotherhoodin voi. Siinä vähän jännä juttu, mutta... Ei voi mitään. Onks Esperni vielä mukana? Onhan se. Tuleehän se mukana niinku Kartsokin. Riften. Mun mielestä täältä oli joku Khajiit Assassin. Niin katsotaas nyt sitten. The most part of core is the... Vittu kun on niinku pitkää tekstiä saatana, ei kerkeä edes lukea. Vittu. Melkein levelillä 54. Aika jees, aika jees. Esperni vaan... Hei! Voi vittu sun kanssas. I don't like being out in the open like this. Hei. Mene nyt. No niin, kiitos. Jää vittu jumii siihen Esperniin, että pitää niinku seisoo ovi aukossa. Buy some armor and live to tell about it. She is. I believe she's trying to look as ravishing as possible for you, my lord. Oh, well, I suppose that's a noble cause. I'll settle this bill at the end of the day. Thank you. Oh, I heard something. Shavari, siinä. That thing in the family.
Aika hyvä osuma, vittu selkeä silleen. Savaris note. I have a good reason to believe the target will be coming to Riften in the next few days. Discretion is preferred, but elimination of the target is of the highest priority. The usual restrictions on exposure are lifted. You will be reassigned outside Skyrim if necessary. Without penalty, do not fail me. Ihan selkeä Elenwen. Se oli E. Joo, sitten fast traveli sinne vitun River Wooniin ja that's it. Sitten on Esperni viety Delfinen luo. Katsotaan sitten mitä siitä eteenpäin. Oispa Dwarfi-hahmo käytössä, niin vois käyttää Dwarvinia, mutta pelaan Nordilla, niin periaatteessa vain Nordillakin käyttää, mutta en mä ihan kuitenkaan. Ehkä mä haluan vähän silleen roolipelielementtiä. Paitsi että tää armori on kyllä ehkä enemmän semmoinen niinku Danmerille sopiva, mutta sopii se tälle Ragnallekin mun mielestä ihan jees. Mut näkisin tän armorin enemmän niinku Danmerin hahmolla. Better this one than me. Semmoiset aivastukset siihen väliin nyt. Hey, did you say something? Did you need something? Mikä nyt kutittaa enää? En ymmärrä. Sleeping Giant in. Welcome. Let me know if you want anything. I think I got a clean mug around here somewhere. Siinä on sulle Delphi. sun kaveris. What? It's good to see you. It's been a long time. It's good to see you too, Esbern. It's been too long, old friend. Too long. Well, then. You made it safe and sound. Good. Come on, Kyllä. I have a place we can talk. We made it. Ordnar, hold down the bar for a minute, will you? Yeah, sure. This way. Tänne on taas tullut lisää kultaa. Pitäisikö gold kerätä tolleen vaan niinku ohi mennä? No, voitko nyt mennä helvettiin siitä oviaukosta? Kiitos. Now then. I assume you know about... Oh yes, Dragon Ball. Indeed, yes. Oh, this changes everything, of course. There's no time to lose. We must locate. Let me show you. I know I had it here somewhere. Esbern, what? Give me just a moment. Ah, you see, right here, Skyhaven Temple. Skyhaven. Constructed around one of the main Akaviri military camps in the Reach during their conquest of Skyrim. Do you know what he's talking about? Mitään haisua. This is where they built Aldrin's Wall to set down. Eiku itse asiassa on paska, kun mä oon pelannut tän pelin, mutta esitetään nyt, ettei oo haisua. Hedge against the forgetfulness of centuries. A wise and foresighted policy. In the event, despite the far-reaching fame of Aldrin's Wall at the time, one of the wonders of the ancient world, its location was lost. Esbern, what are you getting at? You mean, you don't mean to say you haven't heard of Aldrin's Wall? Either of you? Let's pretend we haven't.
What's Alduin's Wall, and what does it have to do with stopping the dragons? Alduin's Wall was where the ancient blades recorded all they knew of Alduin and his return. Part history, part prophecy. His location has been lost. Kartso joutuu seisoo I rappukäytävässä. found it again. Not lost, you see, just forgotten. The Blades archives held so many secrets. I was only able to save a few scraps. So you think that Alduin's Wall will tell us how to defeat Alduin? Well, yes, but there's no guarantee. Skyhaven Temple it is, then. I knew you'd have something for us, Esbern. I know the area of the reach that Esbern's talking about, near what's now known as Karthspire, in the Karth River Canyon. We can meet you there, or all travel together. Your call. What's the best way to get there? From Riverwood? The road south through Fall Creek is the most direct route. Or you could catch the carriage from Whiterun to Markarth, and then approach from the west. Either way, the reach is wild country these days. The Forsworn are everywhere. Best be careful. I'll meet you at Karthspire. Your call. Might be safer to travel separately. Attract less attention that way. Don't worry, I'll get Esbern there in one piece. We'll wait for you near Karthspire. Good luck. Sinne. I Puhun told you sulle. where Skyhaven Temple is. I trust you to get us there in one piece. Tell me about Alduin's Wall. Alduin's Wall was created by the ancient Akaviri dragon guard, the forerunners of the Blades. One of the lost secrets of the Blades, where they recorded all they knew of Alduin and his return, part history, part prophecy. Its location was lost for centuries, but I know where it is. Skyhaven Temple, an ancient blade sanctuary, hidden within the cranks of the reef. No. How do we get to Skyhaven Temple? Yes. The entrance seems to be near what's now known as the Karthspire. We'll have to see what we find when we arrive. What's so important about me being Dragonborn? It's the prophecy, don't you see? Only a Dragonborn can stop Alduin and avert the end of the world. But I don't yet know how you can stop him. The prophecy doesn't say. But Alduin's Wall does. I hope. What happened on the 30th of Frostfall? It was a cold day. The end of Frostfall is nearly winter in the Jerall Mountains. We heard the news at Cloud Ruler by courier, riding hard from the Imperial City. 30th of Frostfall, 171. 30 years ago. The Great War started that day. The Thalmor ambassador delivered his ultimatum to the Emperor Titus Mede, the head of every Blades agent within the Aldmeri Dominion. I knew that day that it was truly the beginning of the end. Okei. Goodbye then. Mä otan ton mukaan. Sinä ei sitä tarvii kuitenkaan, kun sä jätit sen siihen. We'll meet up near Karthspire. Voitteko te nyt mennä kaikki helvettiin siitä oveneesta? Ihan oikeesti. Minä menen ensin ja te luutte sitten perässä. Kiitos. Jack of Milk. Pitäisikö ottaa maitoa vähän mukaan? Sitten on Schaltpile. Ordnar, this is it. The inn is yours, and probably never coming back here. Well now, that's something to think about. Take care of yourself, Ordnar. Goodbye. Yeah, sure. You too, Delphine. You be safe. Skyrim. Eli nyt Orgnar omistaa tän innin sitten. Ja sitten... No kyllä Sinkho. Karthspire Camp. Uskaltaaks tohon nyt fast traveltaa? Siellä on vittu Forswornin armeija ottamassa vittu.
Kato vaan, niin turpaa tulee nyt. Sinne on spawnannut kaikki Forswornit takaisin sitten ja siinähän ollaan sitten kun ne räiskaavat. Ne voi kyrmän nuppi nyt oikeesti. Lohigeermihän se. Mikäs muukaan? Kartso hoitaa. Se menee peur. Eikö siis... Sehän oli mun toi vitun poro. Sehän se oli. Siis se vaan niinku ampuu kartsoa tuolla henkäyksellä se nyt. Jännä tää tulipallo. Aika hienoa silleen pimeetä ja tulipallo lentää jostain. Hei. Loppu se ampuminen nyt. Tai hönkiminen nyt. Voitko nyt vittu pysähtyä? Taas lentää tulipallo. Se on varmaan Esperni tuolla, joka heittelee noita tulipalloja. Voitko nyt oikeesti pysyä vittu paikallasi? Kiitos. Ja ohi meni vittu. Siis te... Vitun lohikäärmeet. Hei. Nyt. Nyt saatana. Oikeesti. Siellä. Minne sä meinasit nyt lähteä sitten? Siellä. Onks täällä Forsworneja? Vai onks tää ihan tyhjä? Tää vissiin ihan tyhjä paikka kyllä. Kartso huutelee se. Meikäläisen poro oottelee siinä. Niin se lohikäärme nyt heitti itsensä vetä. Siis... Tonnekko. Pääsemme tästä yli mitenkään. Voi ei peräreikä. Onko se nyt pakko mennä sinne sitten? Vai tästäkö mä pääsen sinne? Hei oikeesti, onko siinähän pakko niinku... Tästä on vähän helpompaa paikkaa, no ei nyt on ollut edes vaikea tulla tänne, mutta... Kuiteskin. Tai se on kun lohiksen vittu hengit. Se Winterhondin lohikäärme pitäis käydä heittämässä. Hetulasa siltä, kun... Se vituttaa mua niin saatanasti siellä. Ollut siellä vaikka kuinka pitkään nyt. Kaikki vaan mukaan. Sitten toi souli. Noin, ja sit sillä aukastaa joku shoutti täältä. Katsotaas. Missä on niitä niinku yhtä sanaa vaille? Siinä on yksi vajaa. Avataan toi vajaa, eli toi Kindspiece. No, nyt jos siitä toivottaa, että siihen ei löytyisi nyt sanaa uudestaan, niin sais näitäkin auki, näitä mitä mulla ei oo vielä auki, eli tää ja tuo ja tuo. Joo, sitten mennään tonne ite temppeliin tai tonne. Ei teidän nyt tarvitse tänne tulla. Mä olen menossa tonne noin.
Eli tänne. Mielestäni siellä sisällä on muutamia Forsporeneja, mutta se nyt ei pitäisi olla mikään iso ongelma. Kuitenkin meitä on yhteensä 4, niin luulisin, että pystytään ihan helposti hoitamaan nämä viholliset, mitä täältä löytyy. Pitäisikö vettää ihan sneak-linjalla vaan? Hei! No ei sitten. Otetaan nyt ihan sitten... Vetää vaikka miekkameiningille vaihteeksi. Briar Heartti. Ehkä mä otan tän Great Swordin kuitenkin. Saa vähän levua siihenkin. Sitä varten se vissiin mulla mukana oli. Pidetään nyt vaikka tota sitten. Voit salta. Ja chesti. Siinä on leather strips. No niitä ei tarvi ottaa mukaan, kun on muutenkin niin saatanasta kaikkea Smithin juttuja jo varastossa itellä. Tuutteko te nyt sieltä vai ette? We've got to get this bridge down. These pillars must have something to do with it. Yes, these are Akaviri symbols. Here, let's see. You have this symbol for king and warrior, and of course the symbol for dragonborn. That's the one that appears to have a sort of arrow shape pointing downward at the bottom. Yes, that's it. The symbol on the middle pillar. Whatever you did, it worked. Let's see what those old blades are. No niin. No niin, ja kartsovaro sitten. Täällä on ansoja. Mikä toi sun ilmeen se on? If anyone sneaks up on us, I'll smell them coming. Or I might not. We will see. Jaha, perus. Varmaan näitä pitkin pitää mennä, joo kyllä. Kyllä mä muistan tän aika hyvin. Voi vitun kartso. Jumalautan apina. Ihan oikeesti. Pitikö sun nyt seurata mua sitten? Tuo kartso on kyllä niin semmoinen puupää, ettei... muusta virkavit. Ei chesti. No niin, ootteko te nyt tulos sieltä vai ette? No niin, aukaise suus. Wonderful. Remarkably well preserved, too. Tää on kaiken netskä paikka kyllä, ei siitä niinku muuta. Here's the blood seal. Another of the lost Akaviri arts. No doubt triggered by, well, blood. Your blood, Dragonborn. Look here. You see how the ancient blades revered Reman Cyrodiil? Häh? Mitä se nyt selittää? It's coming to life.
Sinne siis. Ja Kartso ei sitten blokkaa ketään. Koitas nyt. Ei oo noin vaikea edetä vettä. Fascinating. Original Akaviri bas-reliefs, almost entirely intact. Amazing. You can see how the Akaviri craftsmen were beginning to embrace the more flowing Nordic style. We're here for Alduin's wall, right, Esbern? Yes, of course. We'll have more time to look around later, I suppose. Let's see what's up ahead. Yes, let's see. Shore's bones, here it is. Alduin's wall, so well preserved. Shore's bones. I've never seen a finer example of early Second Era Akaviri sculpture and relief. Esbern, we need information, not a lecture on art history. Yes, let's see what we have. No kerran. Look, here is Alduin. This panel goes back to the beginning of time, when Alduin and the Dragon Cult ruled over Skyrim. Here, the humans rebelled against their dragon overlords, the legendary Dragonborn. Alduin's defeat is the centerpiece of the war. You see, here is falling from the sky. The Nord Tongs, masters of the voice, are arrayed against him. So does it show how they defeated him? Isn't that why we're here? Patience. The Akaviri were not a straightforward people. Everything is couched in Piti sit tulla siihen eteen suoraan. Yes. This here, coming from the mouths of the Nord heroes, this is the Akaviri symbol for shout. But there's no way to know what shout is meant. You mean they used a shout to defeat Alduin? You're sure? Oh yes, presumably something rather specific to dragons. Or even Alduin himself. Remember, this is where they recorded all the news of Alduin and the return. So we're looking for a shout then. Damn it. You ever heard of such a thing? A shout that can knock a dragon out of the sky? Yeah. The Greybeards might not know. I was hoping to avoid having to involve them in this, but it seems we have no choice. What do you have against the Greybeards? If they had their way, you do nothing but sit up on their mountain with them and talk to the sky or whatever it is they do. The Greybeards are so afraid of power that they won't use it. Think about it. Have they tried to stop the Civil War or done anything about Alduin? No. And they're afraid of you, of your power. Trust me, there is no need to be afraid. Think of Tiber Septim. Do you think he'd have founded the Empire if he'd listened to the Greybeards? The Greybeards may have a point. Power is dangerous. Only if you don't know how to use it. All the great heroes have had to learn to use their power. Those that shrank from their destiny. Well, you've never heard of them, have you? And there are the villains. Those that misused their power. There's always a choice. And there's always a risk. Minkä päällä mä seison, kun on näin saakelin pitkän näköinen? End up doing nothing. Like the Greybeards up on their mountain. I'd better go see what Arngeir knows about this south. Right. Good thing they've already let you into their little cult. Not likely they'd help Esbern or me if we came calling. We'll look around Skyhaven Temple and see what else the old blades might have left for us. It's a better hideout than I could have hoped for. Talos guard you. Talos! Look here. What do you need, Dragonborn? The prophecies brought the Akaviri to Tamriel in the first place, in search of the Dragonborn.
Here are the Akaviri, the blades. You see their distinctive long swords. Now they kneel. Their ancient mission fulfilled as the last dragonborn. Mikä tekin kerro business? Jaa. At the end of time. Are you paying attention, Delphine? You might learn something of our own history. Hey, What's so important about me being the dragonborn? I'm not paying attention to anything I've said. Only you can finally defeat Alduin and avert the end of the world. If we can just find out what shout the Nord heroes used, you may have a chance. Or not. There's no guarantee with prophecy. Merely hope. No, any advice for fighting You're in dragons? luck. There is a blessing the blades used on the eve of battle. It's supposed to prepare the mind for slaying dragons. I doubt the blessing's effects will last for very long. So ask whenever you're heading out, and I'll perform the proper rites. Joo. That's all. Sinä. Työ against the If they had their Greybeards. way, you do. The Greybeards. Think Yeah. about it. No. Trust me. There is no need to be afraid. Think of Tiber Center. So this is Do you all the think blades, two people. Felmore hunted us down. Remember? People. It Siis wasn't exactly great for people. recruitment. Mitä? But Mä en we osaa have a puhua. headquarters People. of a sort now. We will rebuild the blades someday. Maybe I can find you. I can help you find new recruits. If you find anyone you think would make a good recruit, I can certainly take a look at them. Remember though, being a blade is a lifelong commitment. Their loyalty has to be with us once they're in. I know the Hei Kartsu, sun pitäis nyt lähteä kotiin vähäksi aikaa. Mä en halua, että sinusta tulee mikään blade vittu. Then back home is where you will find me. Mä löydän sut sit uudestaan, toivottavasti. when the brass tower was time. Tää käydä sille Dragonbane. Siis käydä sille mikä se nyt on siellä? Dawnstarissa hakemassa toi sitten. Vittu täällä on miekkoa, Blade Swordia ihan vitusta. Otetaan kaikki Bladesin Swordit mukaan. No en mä nyt kuutta tarvii, ehkä mä laitan ne tonne, en mä tarvii kuutta miekkaa. Mulla on yksi jo kotona muutenkin vittu. Täällä oli vissiin muutamia chestejä vielä. Semmonen ja... Semmonen vittu luuta. Kuka sinne on tunkenut luudan vittu? Chesti. Kauhaili. Miten siellä on... Siis... Miten sinne on joku mahottanut joku mammuttuski vittu? Tai mitä? Se on kettle. How the fuck? Miten se on mahdollista? Taas yksi mammuttuski. Mitä nää on tehnyt täällä, kun sarvia löytyy niin mä perkeleesti. Harmi kun toi kartsa piti nyt heittää kotia takaisin, mutta... En mä halua siitä mitään bladea, niin... Mä nyt suojaan sitä sen verran, että mä löydän tuohon bladeille tyyppejä. Mä käyn hakees mollin nyt ihan ensimmäisenä, niin Mjolde Lioness. Eli siis Riftenistä haen Mjollin. Siinä on yksi vaihtoehto bladeille, kun en mä tuu sitä käyttämään kuitenkaan. Periaatteessa kompanjoneista voisi hakea
No AElla ois aika jees, mut en mä tiedä. Onks siinä mitään järkeä? Haluuks ne vaihtaa companionit Bladeihin? Se on sit vähän eri asia. Vähän epäilen, mut... Good day, friend. Keeping well? Shadari. Mitä äijä? A long time no homo. Eiku siis long time no see. Mitä helvettiä? Fancy yourself the adventuring type, eh? Please. Please, I need but a septum. A septum is all I ask. Is that Tähän so sitten. bad? Mistähän toi tuli muuten toi sanonta sitten niinku? If you know any true sons and daughters of Skyrim, Onkohan tell them to head to Windsor. siis Pasilasta vissiin tai long time no... Se. Olisiko se Pasilasta ollut? Muistaakseni kyllä. Ei kun logo se oli. No, long time no logo. Niinhän se sanoi se, mikä Juhani Kontiovaara. Sitäkö se hoki siinä, eikä mitään homoa. No meni nyt jo, ihan sama. Siinä on Markuurio. My skill in battle is unmatched. Fortunately for you, that skill can be bought. Koska... Siis Markuurio voisi olla yksi vaihtoehto, mutta missä on Molli nyt sitten? Se on paneemassa Eerinin kanssa. Siellä on Molli vittu. Sinä. A fine day to you, friend. I'm right behind you. Tree. Kuka tuli sanoa mulle puu? Skyhaven Temple. You all told me that it isn't this bad everywhere. Maybe one day I'll venture out and see if she's right. Mitä Eerini tuli jo niinku... Eerini tuli silleen vaan niinku ohi mennä mukaan siinä. Ihan vahingossa. Mollista tehdään Mollista tehdään molli, niin siis Mjollista tehdään Bladivit. Sitähän mä tässä olin hakemassa. Sulla on leipä kädessä. I brought someone to induct to the blades. Are you sure? I'll need to ask them to take an oath to leave their old life behind and stay here from now on. I'm sure the blades need new members. Very well. She seems like a fighter to me. I'll give her the oath. If you find any more candidates, bring them here. Sitten seuraava, sinä. You there. The Dragonborn wishes to give you the chance to join the Lost Guardians of Tamriel, the Dragon Slayers, the Blades. Do you wish to become a Blade? I do. Are you willing to trade away all claims and titles of your former life? To live here and devote yourself to protecting Tamriel from danger? I do. Sitähän se sanoi, että se tekee muutenkin. Grandmaster, I name you a Blade, with all the privileges, rights, and burdens that brings. Godspeed. I'm a Blade now. I can hardly believe it. Joo. I see I still have much to learn. Lead on. Et sinä enää on mun kanssa kuitenkaan tulos yhtään mihinkään. Kukahan olisi seuraavana? Oisko... Mä mietin Utkert. Siis se... Muija tuolta Vaitranista. Sehän voisi olla yksi vaihtoehto. Pitäisikö... Joo, eiköhän se voisi olla aika jees. Tätä Utkertti. Kun Companionsithan refussas sen, niin miksei Bladeihin sitten vaikka hänet nyt. Kun en mä tuu sitäkään käyttämään mun Companionina muutenkaan. Niin. Samaa kai toi, onko se Blade vai ei.
Tiedätkö vielä löytää sen Utgardin jostain täältä? Spare a coin for a poor old beggar. Be careful! Kelle se huutaa? Mitä mä tein? Come on in. Just stoke the fire. Take a seat and get the cold out. Tossa on toi mikä? Sam Guyen. Mikä? Sen äijän nimi? Sam joku. Sam Guyen. Teillä on uuni sängyllä tai sänkyuunissa tai miten se nyt menee? Sänkyuunissa varmaan sitten. Minne vittu siis? Eikö sen Utgardin pitäisi yleensä olla täällä vai onko se lähteä johonkin seikkailuun nyt sitten? Just kun mun pitäisi etsiä se. Istut sä siellä vai mitä sä teet? Ei se istu siellä. Mitä helvettiä? No vittu, mä etin sen Utgardin, mä haluan siitä Bladein. Utgardi unbroken. Voisiko se olla, että se on pihalla sitten, en mä tiedä. Olisiko se tuolla? Pitäisikö käydä tuolta katsomassa? Käydään täällä nopea tsekkaamassa. Excuse me. Mitä sä teet siellä? Hei. Ah, hello, my Nord friend. In the market for some hunting supplies? No, enpä juuri. Need something? Talk. Do you hunt? The plains outside Whiterun are ripe with game. Ei oo Utgardia täälläkään vissiin. Olisiko toi sit Skyrimin ulkopuolella sitten mahdollisesti? Eikö siis Whiterunin ulkopuolella? Täällä jossain. Viimeksi se ainakin siellä Stablesilla puhui jonkun Skulvarin kanssa, kun se puhui silloin, kun me ekaa kertaa Whiterunissa käytiin. Niin katsotaan, onko se täällä Stablesilla taas sitten vaihteeksi. Käväsi ihan polkua pitkin kävelemässä. Ettei käy silleen, että me vaan missataan se, kun se kävelisi jossain tässä näin just sillä hetkellä, kun me hypätään tosta muurin yli. Voi kyrvän nuppi taas. Siellä vetää, et tuu tänne. Do something. Tän onko artiatkin ihan valmiudessa nyt? Onko oikeesti Utgardi lähtenyt johonkin seikkailuun nyt sitten? Vai penis? Mitä täällä nyt taas tapahtuu? Se on... Utgardi vääntää ton vitus Brikkaninkaan tuonne. Sinne. Someone who can get there. Let's not waste any time. Hyvä, että mä löysin, kun sulla oli nuoli naamassa, näin, että se tuli nenästä läpi. Sitten se vaan katos.
No niin, Utkertti. Pääset liittymään yhteen porukkaan. Kompanionit ei halunnut sua, mut Blade sit haluaa sut. Mitäs Esberni? Did you need something? Goodbye. Missäs? Missä on Mollia toi? Mikä se oli? No, Delfin. Täälläks te ootte nyt sit? Täällähän te. I'm a blade now. I can hardly believe it. Delphine. I brought someone to induct into the blades. You want this one to become a blade? You sure? I'm sure. The blades need Very new well. members. I'll do the oath later. Let's just get him geared up and ready to fight. I can handle training one more. After that, I think we'll be ready for a little dragon hunting of our own. No, eli... Täh? Mihin se Utkertti nyt lähti? Sinne. Hei. I'm a blade now. I can hardly believe it. I'm a blade now. I can hardly believe it. Yes? What is it? Niin, nyt on Utkertti ja Molli on bladeja ja... Sit pitäis keksiä vielä joku kolmas tyyppi sitten. Kenetköhän mä voisin kolmanneksi bladeiksi työntää nyt sitten? Sitten Riverwoodista hakee se vitun elfi tai se... Onko siinä mitään järkeä? En mä tiedä kyllä. Stenvarihan voisi olla yksi vaihtoehto. Periaatteessa... Joo, ehkä se on Stenvari. Mä haen Stenvari. Stenvarihan oli yksi mun luottotyypeistä siinä yhdessä vaiheessa. Joten haetaan Stenvari. Stenvarista Blade. Aiku hei, ootas. Benori. Se oli Mortalissa pyöri muuten. Pitäisikö Benori hakea? Benorihan voisi olla hyvä. Haetaan Benori mieluummin Mortalista. Koska Stenmarin mä haluan meille joskus ehkä mukaan. Jos mä jossain vaiheessa vaihan sen Kartson Stenvari. Mä haen kyllä Kartson takaisin sitten. Kun ollaan saatu Bladesin membersit vietyy tonne Delfinelle, niin... Just a jack of all trades, replied Hesim. Niinpä mä... En saa puhua. Namira. Eli Benor. You're that mage from the college, right? Hear things have finally calmed down over there. Benori. Missähän se nyt sit vois olla? No mitä? Täällä on Imperial-armeija. Imperial Ple... Mikä sä berserker? Stay sharp. Stay alert. Never know when those stormcloak dogs may charge.
Siinä on Tonnirs House. Onks Benorilla oma kämppä vettä? Ei vissi. Tää on Jorgenen lami. Pitäisikö ottaa ihan suosioa vaan aamuun, niin löytää ehkä Benori helpommin kuin pimeässä. No. Tiifi. Tapaa se vitun tiifi. Tapat sen, niin mä kerään sen tavarat. Tai kaikki arvokkaat jutut, mitä sillä on. No niin, tapa se. Just noin. Thief. Sillä oli lockpick ja ametysti. I just want to be left alone to do my job. To enjoy what little free work. Get an accent. You want to talk to me after everything you've done. Thank you for saving me from Alva. I was completely under her evil spell. I'll never forgive myself for what happened to Helgi and my wife. Joo. Siellä on toi Tonniri. Mut se Benori mua kiinnostaa. Missä Benori on? Kerrankin kun sille vois tarjota jotain hommaa, niin se voisi tuu piilossa jossain puskassa. Stay sharp. No onko se sitten täällä Moorside Innissä sitten mahdollisesti? Finally, someone comes in. Kick off your boots, stay a while. Let me know if there's anything I can help you with. Tuossa on a lurebook. Don't fret over the gloom. There's nothing to fear. Old Lorbook will brighten your spirits. Just lurebook. No ei vitus. Sinä et mulle laula mitään serenaadia. Ei täällä oo Benoria täälläkään. Mitä helvettiä nyt oikeesti. Vitu Benori. Pitäis löytää Benoria ja sit viiä se sinne ja sit hakee kartsokkivyä. No missä? Sinä oot itkrotti, joo. Mutta siellä löytyy. Sinut minä haluan. Benor. You've been a good friend to me. Let's not waste any time. Sinusta tulee Blade. Sun ei tarvii enää pyöriä täällä toimettomana. Niin, sitten äijä saa työpaikan, niin sanotusti. Siinä on Utkertti. I can hardly believe it. Missäs? Vittu, taas delfiini on hajonnut. Delfiin on hävinnyt johonkin. Siinä. What is it? I brought someone to induct into the blade. You want this one to become a blade? You sure? Yes, I'm sure. The blades need new members. Very well. I'll do the oath later. Let's just get him geared up and ready to fight. That's enough recruits for now. Ask Esbern about the dragon lairs he's been studying. We'll have the recruits do some hunting with you. En mä jaksa nyt. Mitä dragonin juttuja tehdään? Dragonborn, what do you need?
Dragonborn, what do you need? By my honor, I pledge to rid Tamriel of dragons. Joo. Tota ei tarvi. Iceburn. Niin jaksa kyllä nyt. Joo, ja sitten haetaan se meidän kartso takaisin. Kartso takaisin kaveriksi. Ja sä nyt yksinään kehtaa täällä maailmassa pyörii, kun kartsonkin kai voi pyöriä. Tietenkään täällä ei olekaan siitit heti silloin kun pitäis. Joten. Otetaan 24 tuntia. Morning Star, eikö se ole vähän niinku joulukuu sitten periaatteessa tässä pelissä? Siellä on Dwarven Horse nyt. Siellä on taas yksi tiifi vittu. All right, hand over your valuables, or I'll gut you like a fish. Walk away right now. Well, I can see you're not what. Sieltä tulee kompanja, niin mitä helvettiä tää tapahtuu? Sitä tiifiä hakkaatte sen niinku. Must have scared him off. Sillä oli diamondia ja sitten tommoset. Taas 24 tuntia taas. Jos ne kasiitit ilmestyis tänne sitten. Jos kasiitit ilmestyisivät. Nämä kompanjonit on edelleen täällä ja toi Dwarven Horse, mut missään ei ole kasiitteja. Mikä siellä sniikkaut? Vartija. Hei. If it isn't the slayer of the Glenmoral witches, how can I assist you, companion? Mikä? Niinku... Mitä? No, sniikkaa sitten. Siellä on karhu, vittu. Oisko nyt ne vittu kasiitit tullut? Ja jaksas ikuisuutta tästä Dawnstarin niinku ulkopuolella ootella vittu. Yhtä vitun kartsoa ja sen kavereet vittu.
Hei, ihan oikeesti nyt. Siinä tuotta, nice. Karcho! The sands are cold. Then lead on, friend. Nice, kiva nähdä taas kaveri. You are taking us somewhere warm, right? I will shoulder some of your burden. Mä otan ton hunting bown sulta pois ja silleen loput saat pitävät. Ajit will follow. Sä et tarvit tota. I will shoulder. Sulla on oma hunting bow parempi semmonen ja sit sulta löytyy Skyforce Steel Sword ja silleen. Sulla on kaikki tarvittava kyllä. Onko sulla se reppu selässä? On, nice. Hyvä Kartso. Taas ollaan jengi koossa. Vähän niin sanotusti. Sitten käydään täällä Hairatkarissa. Karcho. Hai Rotkar. Missähän siellä on Ardinger? Sinä. Sky, guard you. I need to learn the shout used to defeat Alduin. Where did you learn of that? Who have you been talking to? It was recorded on Alduin's wall. The Blades, of course. They specialize in meddling in matters they barely understand. Their reckless arrogance knows no bounds. They have always sought to turn the Dragonborn from the path of wisdom. Have you learned nothing from us? Would you simply be a tool in the hands of the Blades to be used for their own purposes? The Blades are helping me. I'm not their puppet. No, no, of course not. Forgive me, Dragonborn. I have been intemperate with you. But heed my warning. The Blades may say they serve the Dragonborn, but they do not. They never have. So, can you teach me this shout? No. I cannot teach it to you, because I do not know it. It is called Dragon Rend, but its words of power are unknown to us. We do not regret this loss. Dragon Rend holds no place within the way of the voice. What's so bad about Dragon It was created by those who had lived under the unimaginable cruelty of Alduin's dragon cult. Their whole lives were consumed with hatred for dragons, and they poured all their anger and hatred into this shout. When you learn a shout, you take it into your very being. In a sense, you become the shout. In order to learn and use this shout, you will be taking this evil into yourself. Okay. I thought you knew all the words of power. But not Dragon Rend. The knowledge of that shout was lost in the time before history began. Perhaps only its creators ever knew it, but I am not the one to speak of it to you. If the shout is lost, how can I defeat Alduin? Only Paarthurnax, the master of our order, can answer that question, if he so chooses. Who is Paarthurnax? He is our leader. He surpasses us all in his mastery of the way of the voice. Why haven't I met Paarthurnax He yet? lives in seclusion on the very peak of the mountain. He speaks to us only rarely, and never to outsiders. Being allowed to see him is a great privilege. How do I get to the top of the mountain to see him? Only those whose voice is strong can find the path. We will teach you a shout to open the way to Paarthurnax.
Tuus Kartso katsomaan meikäläisen hienoa oppimista tänne. Mä Kartson kanssa niin pestiksi kun ollaan ja voi vittu. Harmi kun Kartso ei voinut niinku saada naimisiin. Ois voinut Ragna ois voinut tehdä Kartsosta miehen vittu. Eikö siis aviomiehen Path to Parthenax lies through this gate. I will show you how to open the way. Borri tuli siihen naaman eteen nyt. This is your final gift from us, Dragonborn. Use it well. Clear skies will blow away the mist, but only for a time. The path to Parthenax is perilous, not to be embarked upon lightly. Keep moving. Stay focused on your goal, and you will reach the summit. Eli, clear skies. Tuo. Use clear skies to open the way to Parthenax. Selvä. Ragna näyttää miten Dragonborn hommia hoidetaan. Just noin, sit mentiin. Semmonen... Meinasin sanoa peura, mutta se olikin vuohi. No niin, siinähän on niinku ice reitti taas. Sinä pois siitä, noin. Täällä on frost-trollikin vittu. Noin, ja sitten sinne suuntaan pikkasen, niin saa noita enemmän pois tosta. Tarvii ootella ikuisuuttain. No siinä oli vähän mistiä, ja se nyt on niin vaikeeta nyt. Pääseekö Kartso sen läpi silleen? Missä Kartso edes taas on nyt? Oot sä tosissas? Kartso vaan niinku katos taas johonkin vetyy. Eiks tän on Glass Shield? Ja siinä on taas Ice Red. Perkele! Niin sanotusti. Siitä vähän mistiä pois. Eli siis sumua.
mitä se nyt on, mutta... Eikö se ole suomennettuna sumu tai joku semmonen? Kohta ollaan perille. Sinne niin täällä on goatteja. Pari vuohta silleen niinku. Meetkö se sinne alas, meetkö? Kuoliko se sieltä vuohi? Siitä kuoli. No, No niin, ja sitten meikäläisen Iceformi takaisin. Me tarvii tätä Clear Skiesia enää. Throat of the World. Jumalauta lohikäärme. Se pitää tappaa. Mitä helvettiä. Ei mitään, ei sitä. Se oli tämä kaveri. Greetings, Wunderneek. I am Parthenax. Who are you? What brings you to my Strunmach, my mountain? Yeah. I wasn't expecting you to be dragon. I am as my father Akatosh made me, as are you, Dovahkiin. Tell me, why do you come here, Volan? Why do you intrude on my meditation? I need to learn the Dragon Run shout. Can you teach me? Dren, patience. There are formalities which must be observed at the first meeting of two of the Dove. By long tradition, the Elder speaks first. Hear my Thum. Feel it in your bones. Match it if you are Dovahkiin. I have spoken. The Rotmulag waits. A gift, Dovahkiin. You'll understand fire as the Dove do. Now, show me what you can do. Greet me not as mortal, but as Dova. Okay. Fire breath. You're Yes, Sosedo Vlostmul. The dragon blood runs strong in you. It is long since I had the pleasure of speech with one of my own kind. So, you have made your way here to me. No easy task for a Jor, mortal. Even for one of Dovahsos, dragon blood. No, Dovahsos. What would you ask of me? Lohikäärme soossi. Can you teach me the Dragon Run shout? I have expected you, Proda. Proda, my brother. You would not come all this way. He's my brother from another mother. Dova. Had to say father. Eiku mitä? You seek your Eikö se ole vähän niinku sille? En minä tiedä. Alduin. How did you know I came for Dragon Run? Alduin Comet Teed. What else would you seek? Alduin and Dovahkiin return together. But I do not know the Thum you seek. Croesus, it cannot be known to me. Your kind
Jaw, mortals, created it as a weapon against the Dove, the dragons. Our Hadrime, our minds, cannot even comprehend its concepts. No. How can I learn it then? Drem, all in good time. First, a question for you. Why do you want to learn this, Thum? I need to stop Alduin. Yes, Alduin, Zebach, the elder brother, gifted, grasping, and troublesome, as is so often the case with firstborn. But why? Why must you stop Alduin? The prophecy says that only the Dragonborn can stop him. True, but Kostid, prophecy, tells what may be, not what should be. Kostid Salo Ak. Just because you can do a thing does not always mean you should. Do you have no better reason for acting than destiny? Are you nothing but a plaything of Des, of fate? I don't believe in destiny, but I will stop Alduin. And so perhaps your destiny will be fulfilled. Who can say? Des Mortmahus, even to the Dove who ride the currents of time, destiny is elusive. Alduin believes that he will prevail, with good reason. Rockmoor. And he is no fool, Nime, Rinnik Gutnol, far from it. He began as the wisest and most far-seeing of us all. But you have indulged my weakness for speech long enough. Croesus, now I will answer your question. Do you know why I live here, at the peak of the Monavin, what you name throat of the world? No, dragons like mountains, right? True, but few now remember that this was the very spot where Alduin was defeated by the ancient tongues. Varucht Unslad. Perhaps none but me now remember how he was defeated. Using the dragon and shout, right? Yes and no. Viknus Nikaron. Alduin was not truly defeated either. If he was, you would not be here today, seeking to defeat him. The Nords of those days used the Dragonrend shout to cripple Alduin, but this was not enough. Ok Mulag Unslad. It was the Kell, the Elder Scroll. They used it to cast him adrift on the currents of time. An Elder Scroll, what's that? How to explain in your tongue? The Dove have words for such things that Jaw do not. It is an artifact from outside time. It does not exist, but it has always existed. Rahwatlan, they are fragments of creation. Okay. The Kele, Elder Scrolls as you name them, they have often been used for prophecy. Yes, your prophecy comes from an Elder Scroll. But
this is only a small part of their power. Zofa Surier. Are you saying the ancient Norse sent Alduin forward in time? Not intentionally. Some hoped he would be gone forever, forever lost. Meye. I knew better. Tidbo Amativ. Time flows ever onward. One day, he would surface. Which is why I have lived here. For thousands of mortal years, I have waited. I knew where he would emerge, but not when. Okay, how does any of this help me? Tid Krent. Time was shattered here because of what the ancient Nords did to Alduin. If you brought that Kell, that Elder Scroll back here to the Tid Ahran, the Time Wound, with the Elder Scroll that was used to break time, you may be able to cast yourself back to the other end of the break. You could learn Dragonrend from those who created it. Okay. Do you know where I can find an Elder Scroll? Croesus, no. I know little of what has passed below in the long years I have lived here. You are likely better informed than I. The lawkeeper at the College of Winterhold might know. Trust your instincts, Dovahkiin. Your blood will show you the way. What do I do with the Elder Scroll when I find it? Return it here to the Tid Ahran. Then, Kele Vomindok. Nothing is certain with such things. But I believe the scroll's bond with the Tid Ahran will allow you a seeing, a vision of the moment of its creation. No. Then you will feel, know Dragonrend in the power of its first expression. You will see them, Wuthfadon, my friends, Haken, Gormlaith, Feldir. Gormlaith, Feldir, who are they? The first mortals that I taught the Thum. The first tongues, the leaders of the rebellion against Alduin. They were mighty in their day, even to attempt to defeat Alduin. Sahrot Yun. The Nords have had many heroes since, but none greater. No, okay. How could an Elder Scroll cast Alduin through time? Vomindok, I do not know. Perhaps in the very doing, they erased the knowing of it from time itself. The Dove are children of Akatosh. Thus, we are specially attuned to the flow of time. Perhaps also uniquely vulnerable. Okay. I warned them against such a rash action. Even I could not foresee its consequences. Nust Lihorn. They would not listen. You mean you were there? Yes. There were a few of us that rebelled against Alduin Stur, his tyranny. We aided the humans in his overthrow. But they did not trust us, ni Ov. Their inner counsels were kept hidden from us. I was far from here on the day of Alduin's downfall, but all Dove felt the sundering of time itself. Okay. What does that Dragonrend shout actually do? I cannot tell you in detail. I never heard it used.
Kogan. It was the first tomb created solely by mortals. It was said to force a dragon to experience the concept of mortality. A truly von Mindoran, incomprehensible idea to the immortal Dove. Okay. You're the master of the graves. Do others come here to train? I have taught the way of the voice for centuries, and the Thum since long before that. But no, Dovahkiin. Others do not come here to train anymore. Saran, you are the first in over 100 years. I meditate on the Rotmulag, the words of power. I counsel in their use. It is enough for me. Selvä. You meditate on the words, how? Knowing a word of power is to take its meaning into yourself. Contemplate the meaning of a Rotmulag. You will become closer to that word as it fills your inner self. Will I teach you, Dovahkiin? What word calls you to deeper understanding? There are 3 to master. Fus, Faim, and Yol. Fus. It is called force in your tongue. But as you push the world, so does the world push back. Think of the way force may be applied effortlessly. Imagine but a whisper pushing aside all in its path. That is Fus. Let its meaning fill you. Sum Ark Mora. You will push the world harder than it pushes back. Joo. Which calls to you, Dovahkiin? Fus, Mitäs nää? Onks nää siis jotain blessingejä vai mitä näistä saavat? Fade in your tongue. Mortals have greater affinity for this word than the Dove. En muista yhtään mitä nää on. Mun mielestä nää on... Oisko nää blessingejä? Tää semmosia... Active effects. Tää kattoo kohta kun ne on saatu. Where mortal flesh may wither and die, the spirit endures. That is fine. Let that meaning fill you. Sum Ark Mora. You will find that your spirit will give you more strength. No. Which calls to you, Dovahkiin? In your tongue, the word simply means fire. It is change given form, power at its most primal. That is the true meaning of Yol. Solyek, power. You have it, as do all Dove. But power is inert without action and choice. Okay. Think of this as the fire builds in your sum, in your breath. Sum Ark Mora. What will you burn? What will you spare? Selvä. Sum. Eli oisformi takaisin. Se vaan niinku... Siis tää. Siellä se pyörii nyt. Näyttääks työ? Pieni glitchi nyt. Mennään tästä alas jotenkin silleen. Kun noin mountain goatina. Eli vuoristovuohena niin sanotusti. No häiritse, minne vittu se kartso nyt hävisi yhtäkkiä sitten taas.
Sehän oli mukana tossa matkalla, mutta sitten se vaan niinku katos. No niin. Tää on kyllä aika nepsäkkä maisema kyllä. Pakko myöntää, kattokee nyt sitten. Ette voi sanoa, että ei oo kaunis peli. Siellä on joku Greybeardi harmaa parta tuolla tornissa huutelemassa. Argeerot sä siellä? Onhan se. Heti lähtee karkuun, kun mä tuun. Sillä et vittu puhu mulle. So, you spoke to Paarthurnax. The dragon blood burns bright within you. Did he tell you what you wanted to know? Did he teach you the dragon rend shout? No, but he told me how to find it. So be it. Find out. If he believes it is necessary for you to learn this, we will bow to his wisdom. I need the Elder Scroll to the ancient used. Used? Do you know where to find it? We have never concerned ourselves with the scrolls. The gods themselves would rightly fear to tamper with such things. As for where to find it, such blasphemies have always been the stock and trade of the mages of Winterhold. They may be able to tell you something about the Elder Scroll you seek. Yeah, is there another way to defeat Alduin? Perhaps not. But this shout was used once before, was it not? And here we are again. Have you considered that Alduin was not meant to be defeated? Those who overthrew him in ancient times only postponed the day of reckoning. They did not stop it. If the world is meant to end, so be it. Let it end and be reborn. Any idea where to find Elder Such Scroll? blasphemies are the calling of mages, not followers of the way. Take your question to the College of Winterhold. They may be able to help you. Tämä on kysynyt jo. What do you have against the Blades? The Blades were born of dragon-hating crusaders. They still carry that legacy, although they may not remember from whence it came. They carried out a genocide of dragons when they first came to Tamriel. And now, they will do it again. With your help. Aha. No. Ei siinä muuta, kun lähdetään hittoihin täältä näin. Sitten Kartso taas kolitsia käväsee. Saa nähdä, onko Faralta päässyt jo kalliolta alas. Vai. Eli sinne käväs tosta Winterholdin kautta pyörähtämässä nyt. Ei kun jumalata, siellä on se vitun dragoni, voi paska. Oi perse, siellä on se dragoni. Vittua katso. Et sä nyt voi olla noin pelkuri nyt. Äijä pelkää dragonia nyt. Miks mulla on miekka käs? Bovi. Voitko tulla nyt vittu alas sieltä? Ihan oikeesti. No niin kyllästyy tohon dragoniin jo loppujen lopuksi. Se on mua häirinnyt niin vitun monta kertaa jo täällä alueella. Saataisiko me viimeinkin se hengiltä? Joo, laskeudu sinne, kiitos. Nyt.
Nyt se ei mennyt sinne kolitsin katolle. Vittu, täällä on toinen. 2 lohikäärmettä. Tosi nice. Ihan vitun nice. No niin. Oliko eka kuolema tähän pelailuun vai kuinka mones? Voi kyrpä, niin sanotusti. Minkä takia 2 lohikäärmettä silleen? On tosi kiva veto. Vittu kartsu kyykistyy piiloon. Please laskeudu tonne. Vittu täällä on 2 lohikäärmettä. Ihan oikeesti. Mitä helvettiä? Hei. Mitä vittua? Voitteko nyt pysyä paikallanne ihan oikeesti? Nyt ihan oikeesti ei tästä tuu yhtään mitään vittu noitten 2 lohikäärmeen kanssa. No niin, voisitko tulla alas sieltä nyt sitten? Toinen on onneksi Frost Dragon ja toinen on vaan Ancient. Voitko nyt laskeutua, vittu? Tappakaa toi paska nyt jo viimeinkin, vittu. Tai molemmat näistä vitun paskoista. Joo, lennä sinne collegein kanssa. God damn it. Ja Goutti kuoli nyt. Tapoit viattoman pitu... Meinasin sanoa aasin, mut siis vuohen. Joo, sinä laskeudut sinne. Sinä et me menee collegein katolle. Nice. Toinen niistä hoidettu. Tästä on toinen paskakasa vettä.
Ja Dragon Soul Absorbed. Stormcloak Soldier. Stormcloak Soldier. Minnehän se vuohi kupsahti? En tiedä, ihan sama. Istahan tähän, kun meikä pitää... No ei istuta sitten. No, jätetään pitää tähän näin nää pausella, kun meikä käväisee pitää saunatauon tässä välissä, niin... Tullaan kohta puoliin takaisin ja käy vittu vetämässä lohikäärmettä turpaa ja silleen. Joo, kohta puoliin takaisin.